Hillitön. Beba. Moikku! Kello on 25 yli 12 ja IP-mies tulee hakemaan minut ennen 12 luultavammin. Eikö yhtä? Anyways, ja sit me kohtaamme Kuopiota päin. YouTube Family Night 3. Joten tässä on niitä pätkiä, mitä kuvasin. Voi ei! Siinä on IP-mies ja Make. Kuopio Make. Se tinyttelee. Ja pitää hauskaa. Juuri näin! Jännittääkö Make? Ei. Eipä. Ei. Sillä oli vetelä kakka housussa. Mitäs näiden matka meni? Meillä meni matka aika lailla hyvin ja nopeasti. Itse asiassa meni nopeasti. Ei ollut liikennettä kauheasti. Ei, mutta vähän oli huono keli. Oli jo. Automittari näytti 0+1, niin piti vähän sitä siinä tarkkailla, ettei jos liukasta on, niin vähän varovammin. No niin. Mutta eipä se nyt sille, hyvinhän se matka meni enää. Kyllä vaan. Mia haisit Pieksämäeltä. Niin, hait. Vajaa tunti Mittelistä Pieksämäelle ja sitten Pieksämäeltä Kuopioon noin vähän päälle tunti. Täh. Ei mulla uusi nenä. Aha. Nenäpäivän nenä vai mikä tänään oli? Justi joo. Mutta me nähkäämme taas noitten muiden pätkien hei parissa. Hei hei! Moikka! Okei. Sano hei. Hei. Ja kävin väkkäristä ostaa tavaraa. Tavara, mä kuulostan ihan tamperelaisella. Sä vielä oot minulta nuo sinun burgerit ja kaikki nuo loput. Kohta me mennään. Super Family Night 3 tuonne tuo rakennukseen. Aika pieneltä näyttää kaikki. Paitsi minä. Hyi, valkosipulin haisee tai PPQ, vittu kai sen pahalla. Onko hyvää? Ei perkele. Ihana. Niin söpöä kuin mies syö. Joo, kato. Moikka kaikille Mepsun katsojille. Sitä jännittää. Käsitärisen jätellä. Kamala. Mutta jatketaan. Oh yeah. Mitäs repa? Hyvä. Oliko mukava reissu tulla tänne? Meinaatko jää asumaankin? Ei minä asumaan yhden yön täällä. Vai niin. Siinä on Potlite-bloka ja sillä on joku pelikanava. Apua! Joo, Fortnite. Tilatkaa. Tosi mukava. Kiitos. Ja hauskat jutut. Kiitos. Ainakin nauraa. Varsinkin sille vesi jää jutulle. Elefantin pöpsyt. Se on, ideani on saada ihmisiä hymyilemään enemmässä muolimassa. Mutta me jatkamme. Pojat harrastaa tuhmia juttuja. Pottokoira ja sitten on Potraitti ja Kuopion Make ja Haavetti. Ja Ipi. Onhan siinä taas tauolla. Kyllä. On niin ujo kamera. Mä miten no, miltä tuntuu olla lavalla? Hirveetä. Sai ainakin nauraa. No, hyvä, että te nauratte, mutta minua ei naurattu. Nyt. Mepa veenas kuolla nauraa. Mitä? Mepa veenas kuolla nauraa. Siinä on herrasmies Aaro. Aivan kohdalla. Kaurohan vois syödä säkin. Rusetit ja kaikki. Aivan ihanaa. Elähän nyt kysyis. IP siinä chiikaille. Komia tuo pinkki rusetti. Ihana. Onko tänne nyt se hello, pimeä. Amppu siellä chiikailee. Mä pääsin YouTubeen. Yeah! Jos mä nyt nopeasti näytän teille, eli aloitetaan näin. Tää on kiilistä, laitetaan tästä 1, 2. Ja 3. Ja se, joka saa toisen peukun tälleen alas piettyä, niin se voittaa. Elikkä te yritätte vaan saada toisten peukut alas tälleen. No niin, siitä lähtee. Muistakaa, mikä on tässä
rangaistuksena. 3, 2, 1, nyt! Oi, oi! Hävisikö appu jo? Niin, valitse siitä. Siitä saat ottaa haukun ihan vapaasti. Ihan vapaa valintainen haukku. Siinä on vähän ekstraa, jos haluat kuorineen päivinen yhden vetää. Onko liian vapaa? Mitäs? Tälleen kokin spesiaalina. Onko hyvä makuna? Olen syönyt pahempaa. Mä uskoisin kyllä. Kunin nauruhaaste. Elikkä ilmeisesti yritätte pitää toisia. Toinen yrittää naurattaa, toinen yrittää pitää pokan sen aikaa. Kumpi haluaa aloittaa? Mä otan tästä aikaa vaikka. Oota hetki, mä otan tästä kello pyörimään. 20 sekkaa. Aika lähtee. Nyt! Eihän siinä mennyt kuin 10 sekuntia, niin se oli sillä saletti. Otto voi eka yrittää naurattaa ampua, niin katsotaan saatteko syödä molemmat vielä. Aika lähtee nyt. Se on uusi ennätys. Se oliko 2,5 sekuntia suurin piirtein. Tosi tykkiä, jos tuli vaan tuonne tuhnu, niin ei voi. Se. Nyt! Ai ai! Loppu siinä yrittää. Jaksaa. Pystyy. Mahtuu. Anna mennä nyt! Näe pöytäkääpä sen paikallaan, kun pojat vältää tänne. Ai, mitä siinä niin vaan kävi, että ampu voitti. Mä tuon sulle Otto tän sun palkinnon takaisin. Onneksi olkoon. Mitäs sä on tästä arvosanaksi tästä? No kyllä toi oikeastaan aika ole aika sehtiä. Tuleeko omenainen lörtsy sitä läpi kivasta? Mä väittäisin, että sellainen kiva omenainen jälkimaku pitäisi olla. Tuomio. Kyllä sieltä mä koitin tossa. Pidätte vielä tunti. Oli kerran pieni Putin poika Venemaa. Hänellä oli mielihaluja. Ei ollut hän syönyt monen päivän muuta kuin karhun lihaa, koska karhu maistui aika hyvältä kietoäänissä. Joten Putin tahtoi lähteä kauppaan ostamaan kunnon makkaraa. Se makkara oli tehty kaikenlaisista koirista, toisin sanoen hyvin epäeettistä, niin kuin Venäjän maalla kuuluu olla. Mutta Putin ei voinut aavistaa, että makkarassa oli liikaa happoja. Ja se kupli yli suu, ja niin syntyi Coca-Cola Metro Challenge. Se nousi niin kovasti päähän se happo, että Putin joutui lipputakoon. Arvossa hän näki kaukana jonnen jossain tunnolla, joka ajoi polkupyörällä kohti taivasta. Kaliin kohti taivasta. Lähtee vielä. Ei tää loppunut tää laulu. Pistä vielä pari kertaa tulee. Mutta yhtäkkiä kävikin niin, että jonne tuli Putinin luo. Katkaisi kirveellä lipputarkon, Putin tippui pusikkoon. Hän jonne tarttui häntä käteen ja pyysi, että tuu meille Suomeen. Putin hetken hiukan epäröi, mutta
päätti lähteä mukaan. Ja he menivät syömään ees burgeriin. Putin päätti, ettei hyökkää Suomeen, joten me saa elää rauhassa tässä Suomen maassa. Yes. Tässä pumpataan IP-miehelle patjaa keskellä yötä. Kello on aamu yhdessä. Kyllä, mitä? Asko pimeänä siellä. Wuu. Täällä. Ja minusta näkyy osaa varmaan. Kyllä näkyy ihan hyvin. Pumpa, pumpa, pumpa. Täällä herätty aamun ankeaan. Tä? Tä. Joo. Kotiin urkkaan. Tänään pääsee kotiin, jes. Mitä muuta se häikäsi? Pojat kuorsas ku sikaporsot ja minä tyytyväiset. Kato vierailevä tähti kottikornerissa, Taisko. On nähnyt. Se muokkailee siellä videoita, tai äsken muokkaili. Tä? Nenä. Nenä! Joo, IP makoo vielä paljon. Terve, täällä ollaan. Hei! Oli hauska päivä eilen. Alasti. No en ihan. Ei jumala. Moikku! Nyt ollaan kotona ja ihana kiitos Tupe Family Night 3:n järjestäjille ja seuralaisille. Olitte ihan mahtavia. Sai naurua. Paskat on kippeet. Te tiedätte inside-juttuja. Mutta nähkäämme taas seuraavien videoiden parissa. Moikkuu!